Siunatut ihmiset, kello on noin 01.19 aamuyöllä täällä Rio de Janeirossa, ja Herra puhui kanssani toissa päivänä todella vakavassa keskustelussa. Siunatut ihmiset, toissa päivänä Herra puhui, ja hän puhui kanssani koskien vierailua, todella vakavaa vierailua, joka on tulossa. Ja en tiedä, missä tämä tulee tapahtumaan, mutta on paikka, johon menen, on paikka, johon menen, kokous, johon menen, ja pelkkä läsnäoloni siellä tulee avaamaan taivaan. Sataa ylleni, todella rankasti. Pisaroita tihkuu katosta. Katosta tihkuu pisaroita kaikkialle, kaikista osista kattoa tihkuu sadetta, tihkuen paljon sadetta, ja se sataa ylleni. Jälleen on kokous, johon menen, ja tuossa kokouksessa saapumiseni, pelkkä läsnäoloni kokouksessa, tulee tuomaan sateen, tulee avaamaan taivaan, ja tuomaan sateen, ja sitten katto on katto, tuossa paikassa on katto, ja se katto tihkuu sadetta, se ei ole täysi katto, vaan se on huokoinen katto, se ei ole tiivistetty katto, vaan se on huokoinen, ja siitä tihkuu, sade tihkuu, melkoisen paljon sadetta tihkuu ylläni, todella paljon sataa ylläni. Ja olemme Brasiliassa täällä, ja meillä on kaksi kaupunkia täällä, jossa Herran kokous tulee olemaan, kaksi kaupunkia Jahve Jumalan kokousten kanssa. Mutta on kokous, johon menen. Herra puhui kanssani toissa päivänä. Ja kun astuin sisälle tuohon kokoukseen, niin pelkkä läsnäoloni tuossa kokouksessa läimäytti auki taivaan ja sataa ylleni. On katto. Se katto ei ole kokonainen, tarkoitan, se ei ole tiivistetty, joten tihkuu katon läpi. Sataa virraten ylleni katon läpi, sade virtaa katon läpi, aivan kuten näitte sateen virtaavan Ahmed Nagarissa, katon läpi tuossa kokouksessa. Kun läsnäoloni, pelkkä läsnäoloni, käski taivasta avautumaan, täyttäen profetian, joka puhuttiin noin 1 vuosi ja 8 kuukautta aikaisemmin. On siis kokous, johon olen menossa. Olemme täällä Brasiliassa. Meillä on kaksi kaupunkia. Meillä on Rio de Janeiro ja sitten meillä on Cabo Frio. Mutta on kokous, johon menen. Herran kokous ja pelkkä läsnäoloni läimäyttää auki taivaan ja sitten sataa ylleni. Sade tulee katon läpi. Katon, se on huokoinen. Joten katto, sitä on kaikkialla siellä. Se sataa kaikkialle, sade sataa ylleni, suuria pisaroita sataa kaikkialla, jokaisesta osasta kattoa. Messias on tulossa, kiitos.